together, so please stand up. Kyllä te häyhissä sellainen kumivaiheiden tämä meidän tekniikka, alkaa reippaat ja seisopohjalta kaikki. Ensimmäinen vaihe on nimeltään tonttureisin touhuminen. Siinä sitten ravistellaan ja peristellään oikein kunnolla kaikki lihakset ja luut oikein rennoksi. So, the first step, we have to relax all your body, vigu, vigu, your body, okay? Okei, okay, täältä lähdetään yhdessä. Very good. Wow.